No niin, Saude Paade, minä se täällä taas. Tehän tämmönen pikku video vasten tuohon Juslenin Jukan pinsettien piirtohommaan. On olemassa versio 1.0 release candidate, mutta sen ei ihan valmis on vielä, joten mennään tämmöisellä versiolla 0.2.1.2. Eli tää on ihan hyvä ja niitä löytyy tällä hetkellä olemassa suomenkielisen version, mutta mä itse tykkään käyttää englanninkielistä versiota. Joo, ihan siitä syystä, että löytyy tutoriaaleja, niin kuin tällä hetkellä ollaan tekemässä. On hyvä aloittaa se homma sillä, että tiedetään, mitä me ollaan tekemässä, joten tässä näkyy pikku kuva tuossa Juslin Jukan palikasta kädessä, ja sitten on olemassa tämmöinen pikku paperisketsi siitä, että minkäännäköisiä mittoja siellä on oleellisia olla muuta, ennen kaikki pyöristykset, ihan niin kuin Vasom Helsan, no ruottalainen. No, homma alkaa sillä, että create new. Ja täältä löytyy erilaisia työpöytiä. Tarkoitus ei ole olla perinpoinen FreeCAD-tutoriaali, vaan tosiaan vastineelle Jukan videolle. Niin part-designissa se alkaa tämä homma. Create body. Ja siellä me tehdään, meillä on tavallaan täällä on tämä mallin historia, että siellä on olemassa tämmöinen body-vartalo, mihinkä sitten rakentaa juttu. Ja siihen sitten niin kuin tämmöinen 2D-piirros, jota aletaan pursottamaan. Täältä se lähtee sitten. Täältä viivalta se lähtee vaikkapa tänne näin. Tästä näkyy tämmöinen vaakasuora viiva. Sitten tuosta lähtee tuommoinen vaakasuora viiva näin. Sitten hän lähtee, tuossa näkyy X, niin näppää kiinni tuohon ja tai kiinni tuohon noin. Sitten tätä näkyy erilaisia kaaria. Endpoint and rimpoint. Mä tykkään, että täältä tänne näin. Suurin piirtein näin. Ja täältä näin. Next. Niin tässä arkessa löytyy, että jos ensimmäisenä haluat kertoa sen keskipisteen, minkä ympäri se kuuluu kiertää, mutta mä en tykkää siitä, mä tykkään tästä toisesta. Tässä näkyy, että tosiaan puolessa pinseteissä on tämmöinen niin kuin epäjatkuvuuskohta. Mä haluan, että tämä on tangentiaalisia, eli se mutka jatkuu siitä suoraan. Valitaan tämä ja tämä viiva, ja tätä ylhäältä löytyy sitten tämmöinen tangentiaalinen työkalu. Täällä on pikkuisia muokkauksia kaikenlaisia, mutta tuossa on tuommoinen nix. Näette, mitä tapahtui, sinne meni suoraksi viivasta suora mutka ja täältä tänne ja samoin painan T:tä suoraan. Se on hirveän paljon nopeampaa ja tänne alas tulee sitten tämmöisiä ilmoituksia, että mitä ihmettä siellä on FreeCADin mielestä oikeastaan tapahtunut. Haluaisin myös, että tässä puolipinseteissä on täältä tänne viiva ja haluaisin, että Devo Dimension. Ja täältä me halutaan sitten mitoittaa sitä sitten pystyy tällä tavalla, että se on pysty. Mutta mä otan täältä sitten, että distance, niin olkoon pinsettien paksuus sitten vaikka 4 mm. Täältä tänne. Olkoon sitten puoli pinsettiä vaikka 7 mm. Joo. Täältä tänne mitta, niin täällä ylhäältä löytyy vaakasuora, sille löytyy horizontal distance L, olkoon sekin 4 mm. Mun mielestä oikein hyvä. Nää länte ei ole silleen minun mielestäni merkitys, mutta tämä alaviiva, minä määritän, että se on nyt 70 mm. Yläviiva on sen sama. Me voidaan määritellä, että se on 70 mm, tai se, että tämä mistä lähtee kaartumaan. Ne ovat sitten vertikaalisia V:llä painaa tuosta ylös, noin. Tämä on tämän viivan kanssa siellä. Voisivat samoissa. No, mutta minä menen sen hiirellä tällä tavalla. Näin. Okei. Sitten D. No, se on siinä paikallaan. Näin. Tällä hetkellä tuo homma näyttää siltä, että se on vihreä, eli se on kokonaan siinä määriteltynä sitten sellaisena. Tämmöinen sitten, no, muualle pinsettiä. Pädillä, packs, olkot, 10 milliä, näin. Ja nyt kun meillä on olemassa tämä niin kuin model, täältä näkyy taas, mitä me voidaan tehdä ja tämä pädi, me voidaan kyllä sitten peilatakin se ihan hyvin. Täältä meillä löytyy työkalu mirror. Ja me ei haluta, että se menee tämän ylitse.
vaan me haluamme, että se menee tämän ylitse. Näin. Okei. Ja meillä on aika lailla jo hyvä puolipinsetti ekäänsä. Oltaisiin voitu, jos me halutaan tässä mallintaa tämmöinen viiste tähän näin, niin oltaisiin voitu tehdä aikaisemmin, mutta me voidaan tehdä tässä vaiheessa. Ihan esimerkin vuoksi, jos on yläpintaan tässä näin, ja minä haluan siihen sitten pikku viisteitä näin, niin otetaan tuossa referenssiksi tuolta viiva ja tuolta viiva, tuolta viiva ja tuolta viiva. Se on vähän se on vasomheltsän noru, että miten sitä haluaa sitten piirtää, mutta tuosta nurkasta noin niin kuin ylöspäin ja pikkuviisteet näin. Siellä näkyy tuommoinen hiiren vieressä tuommoinen kaari. Tarkoittaa, että se snappää kiinni tuohon alaviivan ja siitä sitten takaisin X. On tuossa hiiren vieressä tuolla tuommoinen pikkuinen X kiinni, noin. Meillä on olemassa siinä tuommoinen, tähän tänne alapuolella samanlainen kolmio, mikä me halutaan poistaa tästä koko hommasta. Näks. Okei. Sitten, koska alapuoli on yläpuolen kanssa samanlainen, niin mä laitan vielä vertical. Niin tää on samanlainen. Kuinka paljon me halutaan viistää tätä alapintaa, niin täältä löytyy sitten ylhäältä tämmönen niinku distance, vaikka suoraan L, olkoon se sitten vaikkapa 50 mm, ihan hyvä tuommoinen viiste, sillä ei oikeasti ole merkitystä. Tämä ja tämä näytteen välinen etäisyys on sitten olkoon 2 mm, ja olkoon tänne alapuolella samaan 2 mm sitten. Ja kaskettua, sehän muuttui vihreiksi, eli se on sitten täysin rajoitettu toi homma. Täältä voi vasemmalta puolelle. Täällä näkyy tosiaan historia, tämä model ja task on sitten, että mitä sille voidaan tehdä. Close. No niin, me ollaan sitten saatu pinsetissä piirrettyä tuommoiset noin niinku piirrokset tuohon tasolle, faceille. Ja täältä löytyy lisäävä juttu ja täällä on sitten vähentäminen. Nämä punaiset vähentää ja näillä saadaan lisää. Et jos me otetaan pädi, niin se lisää, mutta ei semmoista haluta. Me halutaan poistaa sitä. Otetaan tästä pocket. Täältä näkyy sitä 5 mm, jos me halutaan, mutta me halutaan tätä oikeasti through all tai johonkin pinnan tasalle, niin nyt ollaan saatu otettua sitä. Meillä on täällä tehty tämmöiset pinsit ihan niin kuin Jukan videossa ja FreeCADissa. Ja täältä sitten file ja save. Ja se, mulla on täällä on tämmöinen tiedostot ja laitan sitten pinsetit. Näin. Jos me halutaan hienostella tällä hommalla, me voitaisiin haluta ehkä pyöristää nämä kärjet. Mä näytän tässä tavan vuoksi, meillä on täällä, jos me tämä viiva ja tämä nurkka halutaan pyöristää, niin tulee vähän hienompi tästä hommasta. Täältä löytyy fillet ja se näyttää täällä, että mitä meillä ollaan pyöristämässä ja kuinka paljon millin kokoisia pyöristyksiä, mutta me voidaan myöskin pyöristää vaikkapa 0,8. No, ja se päivittyy sinne, ja se näkyy täällä sitten historiassa täällä vasemmalla. Ja sitten taas homma, Ctrl-S:llä, talte, save. Sitten kun mä halutaan tämä homma tästä exporta STL-ksi, mikä on sitten tuohon 3D-printtaushommaan, niin täältä löytyy export. Tämä näyttää, että select object export, eli meidän täytyy valita tuolta tuommoinen filletti, eli tämä koko juttu. Sen jälkeen se antaa meidän tehdä noin. Ja sieltä sitten FreeCADit, pinsetit, bodyfillet ja voi olla 3MF tai täältähän löytyy sitten tämä kuuluisa STL. Tai kuuluisa ja kuuluisa, mutta semmoinen mitä nyt ihmiset on tottunut käyttämään, missä me STL löytyy. Sieltä löytyy STL ja muokkaan tämä homma nyt sitten pinsetit. Näin. Ja nyt kun me otetaan täältä sitten otetaan tämmönen brusa, slicer. Ja täältä sitten lisäällään näin. Ja meillä on tiedostot ja sieltä löytyy sitten FFF, FreeCADit, pinsetit, open. Katos kettoa, meillähän on siinä sitten pinsetit, jossa on pyöristykset ja kaikki.
Toivottavasti tämä oli hyvä ja hyödyllinen video ja kovaa ei ole sitten FreeCADin kanssa, että ei ole pakko maksaa 500 euroa vuodesta tuosta Fusion lisenssistä. Tällähän tekee kyllä käytännössä kaiken, minkä Fusionikin tekee.